Nyt alkaa kello olla 12 ja varmasti kutsuvieraat on ehtineet tänne paikalle. Lämpimästi tervetuloa. Tervetuloa puhemies Vanhanen, kansanedustaja Räsänen ja Hannele Luukkainen. Tervetuloa. Me ollaan tänään täällä juhlistamassa Susanna Virkin kirjaa. Ja paikalle on kutsuttu lehdistön edustajia. Mä oon Vilja Perttola Avainkustantamosta. Ja kustannuspäällikkö Tiina Aalto on täällä myös mukana. Eiköhän me aloiteta ihan suoraan tärkeimmällä asialla, eli Susannan onnittelulla. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Tämä on iso ja tärkeä projekti ollut meille kaikille. Kyllä, kyllä. Monella tasolla. Juu. Kiitoksia. Onnea. Ja kiitos myös kustantamon puolesta eduskunnan kirjastolle. Varmasti Susannakin haluaa sanoa pari sanaa, mutta kiitos siitä, että ollaan päästy tänne vieraaksi ja ylipäätään, että kirja on olemassa. Eli ilman muuta tahdontaa aloitetaan just näillä kiitoksilla. Eduskunnan kirjaston henkilökuntaa tahdon kiittää erittäin lämpimästi ja ehdottomasti Arja Bellingeriä ja tutkija Joni Krekolaa. Te toitte tämän kokoelman julki, ilmi minulle ja siitähän tämä kirja sai alkunsa. Lämmin kiitos. Lämmin kiitos henkilökunnalle kaikkinensa, että olen saanut täällä olla ja saanut tämän kokoelman käyttööni. Sitten seuraavaksi tietysti kustantamolle. Tämä oli aivan uskomaton se kerta, kun me tapasimme siellä Kappelissa 10.8.2018 Katja Jalkasen ja Tiina Aallon kanssa. Ja otetaan sitten Perttikin tässä kohta mukaan, mutta tapasimme siellä. Ja itse asiassa asiat eteni niin nopeasti, että minulla piti oikeastaan vielä sen tapaamisen jälkeen kysyä, niin varmistaa, että oliko se nyt ihan oikeasti niin, että olette kiinnostuneita. Lämmin kiitos teille. Pertti Rajala sieltä, tietokirjailija, ystäväni. Lämmin kiitos meidän yhteisistä neuvotteluista ja keskusteluista ja kahvihetkistä ja kaikesta muusta. Erittäin suuri kiitos siitä. Siis tietysti kaikkia tässä nyt kiittelen tähän perusjuttuun, mutta sitten tietysti nostan sisareni Jaana Virkin. Ilman Jaanan ystävällistä majoitus- ja ruokailupalvelua tämä kirja ei olisi onnistunut. Ja tietysti viimeiseksi lämmin kiitos teille haastatelluille, jotka lähditte mukaan. Siitähän oikeastaan alkoikin tämä koko juttu, että sieltä löytyi ne tarinat sitten kaikin puolin. Että kiitoksia. Kiitos kaikille. Ystävät ja tukijat, kiitos myötäelämisestä kaikin puolin. Pitäisikö meidän siirtyä nyt tuohon nojatuolin istumaan ja jutella lisää kirjasta? Joo. Miltä se nyt tuntuu? Sä oot ehtinyt varmasti muutaman päivän ajan jo selaamaan kirjaa, niin miltä se näyttää? Oi kauheata, kun se ensimmäisen kerran kun näin, niin mä ajattelin, että mä en uskalla katsoa. Mutta tosi hienolta. Kyllähän se niin kuin kivalta näyttää. Ja mä toivon oikeastaan lähinnä sen, että tämä kirja toimisikin semmoisena niin kuin innoittajana siihen, että miten vaalikuvia tai yleensä kuvia voi katsoa. Kannattaa katsoa, että kuinka paljon siellä on semmoisia piilovaikuttamista, vinkkejä, tahatonta ja tahallistakin toimintaa, semmoista, mihin kannattaa kiinnittää huomiota. Että kyllä mä oon oikein tyytyväinen. Että no miten tämä projekti sai alkunsa? No itse asiassa, siis tämä on saanut alkunsa siis Suomen itsenäisyyden juhlavuodesta. Että silloin kun me olimme juuri Rajalan Pertin kanssa, joka hän oli silloin Satakunnan maakuntajohtaja, niin mehän olimme ideoimassa tätä nuorten uutta itsenäisyysjulistusta Suomen seuraaville 100 vuodelle. Ja sen puitteissa sitten olimme tekemisissä täällä eduskunnan kirjaston kanssa ja eduskunnan kanssa.
Ja siitä sitten kuinka ollakaan, mistä se tulikaan sitten, että Arja Bellinger sitten vaan sanoi, että niin, että oletko tietoinen, että täällä on tämmöinen vaalimainoskokoelma. Ja siitä se sitten niin kuin lähtikin eteenpäin tämä koko juttu. Ja sitten tietysti se, että kun mähän teen nyt väitöskirjaa tuonne Turun yliopistoon taidehistorian laitokselle teatteriesityksistä otetuista valokuvista, samaa kuvan katsomistahan se on. Kyllä. Ja nyt oli kyseessä, miten mittava tämä kokoelma? Kokoelma on vuodesta 1945-2015, mutta sittenhän minä sain haastatelluilta sitten heidän niin kuin tämänkin vuoden kuvia, tai mihin asti nyt sitten ehdokkaana ovat olleet, niin, että myös 2019 on mukana. Niin siellä on 5000 kuvaa. Joo, siis kaiken kaikkiaan yli 5000 niin kuin aineistoa, siellä on lehtiä, kuvia ja kaikkea, mutta siis sehän se 5000 kuuluu myös tietysti lehdet, missä oli sitten paljon kuvia, että kyllähän näitä kuvia on nyt tullut katsottua. Ja tietysti loistava sellainen pieni otanta tätä jakotavaraa, että kyllä ihminen on kekseliäs silloin, kun on vaaleista kyse. Me kuultiinkin jo. Hyviä esimerkkejä. Miten sä valitsit sitten sieltä niin runsaasta materiaalista kirjaan ne kuvat? Se olikin aika moista, että mun täytyy sanoa, että tietysti lähtökohta oli se, että ehdokkaan niin kuin muu toiminta ei vaikuttanut, että täysin niin kuin mä katson niin kuin teatterikuviakin, että vaan se, että yleensä kuvia, että se kuva itsessään saa puhua. Ja siitäpä se sitten olikin niin, että siellä oli muutama semmoisia, mitä mä oon tuossa kirjassakin laittanut sitten, että mikä on niin kuin vaikuttanut, niin se vaan puhutteli, että siinä oli joku semmoinen, että nyt on se ihminen on läsnä. Ja sitähän mä toivonkin, että tässä niin kuin tulisi tästä kirjasta niin kuin ilmi just se, että näistä tarinoista ja kertomuksista, että siellä on ihminen siellä. Että samalla lailla miettii, onko parta ajettu tai solmiovalinto tai minkälaista on huulipuna ja hiukset ollut. Niin ihan sitä semmoista samanlaista, kuka tahansa meistä. Niin, sitähän se varmasti on. Itse kullakin. Niin. Kyllä. Ison osan kirjasta muodostaa kansanedustajien haastattelut ja kuvien analysointi. Sitten siellä on mukana myös historiaa ja ihan tätä teoriapuolta. Oliko haastateltavia vaikea saada mukaan projektiin? No itse asiassa se olikin aika hienoa, että kuinka ystävällisesti niin kuin haastatelut lähtivät niin kuin mukaan. Että se oli tosi kiva yllätys. Kyllä mä toki mietin, että jos ei sitten kukaan oikeastaan lähde, niin sitten teen vaan muuten. Että mä vaan niin kuin analysoin niitä kuvia ja kirjoitan sitä, mitä ne kuvat, niin kuin miten ne puhuttelevat. Mutta tämä oli tosi hieno juttu, että kyllä sain oikein hyvän kokoelman niin kuin erilaisia ehdokkaita tähän niin kuin mukaan. Niin se on hieno juttu. Ja sun suhtauduttiin positiivisesti. Mä toivon niin. Ehkä mä saan jotain palautetta. Mutta kyllä, ainakin mä koen, että ne haastattelutilanteet oli semmoisia hyvin luontevia, että ei mitenkään niin, että sanoja suuhun tyyppisesti, vaan ihan, että siinä me juteltiin. Jäikö sulla mitään erityistä mieleen sieltä haastatteluista? Jokainenhän on varmasti ollut omanlaisensa oma tilanne. No kyllä joo, että jokainen oli omanlaisensa, mutta jotenkin se ihminen siellä sitten kuitenkin on. Et ihan yhtä lailla hän koittaa saada itseään esille ja miettiä, niin kuin, että miltä niin kuin näyttää. Ja kun ajatellaan tänä visuaalisen kulttuurin aikakautena ja monikanava yhteiskunnassa, niin siis sehän on ihan mielettömän tärkeää se, niin kuin tavallaan se visuaalinen puoli. Niin kyllä sieltä, mutta se täytyy sanoa, että ensimmäinen kuva, mikä niin kuin vaikutti, oli Matti Vanhasen tämä runopoika, mikä sitten teki ihan lähtemättömän vaikutuksen. Se oli niin kuin oikeastaan se ensimmäinen kuva. Te tarkoitat tätä kuvaa, mikä on myös kirjan kannessa ja näkyy tuolla. Joo, tämä vastuu huomisesta. Joo. No koettiinko vaalikuvat tärkeiksi myös siellä haastateltujen keskuudessa? No kuulemme varmaan nyt sitten kohta heiltä lisää, mutta kyllähän jokainen nyt sen niin kuin tiedostaa, että sillä kuvallahan sitä kuvakärjessään mennään, että siihen yhdistetään nimi ja sitten kaikki muu. Että kyllä ihan
tärkeäksi varmasti koettiin, mutta myös sitten se, että semmoista sattumanvaraisuuttahan siellä nyt on tietysti ilman muuta ja kiireessä toimitaan ja työtehtävät kaikki niin kuin vaatii kaikenlaista, että semmoista, että oikeastaan se mulle oli vähän semmoinen yllätyskin, että semmoista äärimmäisen niin kuin järjestelmällistä toimintaa, niin loppujen lopuksihan tämä vaalikuvan ottaminen ja tämä nyt ei sitten ole, että siinä on aika paljon semmoista sattumallekin sijaa. Ja hyväkin, että annetaan, että silloin se on semmoista luontevaa, että se on siinä tilanteessa mukana. Sitten jos ajattelee äänestäjää, niin miten neuvoisit ihan tavallista kansalaista lukemaan vaalikuvaa? Mihin kannattaa keskittää huomioon? No ehdottomasti se, että siis silmät auki ja antaa sen kuvan puhua, että kaikki ennakkokäsitykset ja jotenkin ajatukset siitä ihmisestä, mitä niin kuin muuten yhdistää siihen nimeen, niin pois ne vaan ja katsoa sitä kuvaa ja katsoa, että kuinka se ehdokas siellä puhuttelee, miten hän katsoo ja mitä ne silmät kertoo ja koko olemus ja habitus ja kaikki. Ihan sillä lähtisin. Hyvä. Jutellaan kohta lisää, mutta kutsutaan tänne eteen vieraaksi puhemies Vanhanen. Olkaa hyvä. Joo. Mitä mieltä olette itse tuosta kuvasta? En oikein enää muista sitä kuvaa, tuon tilannetta studiossa otettu kuva se on, ja kyllä se on Susanna Kehitys, tämä Rumapoika nimike sille, mutta se on siis vuoden 1983 eduskuntavaaleista, en vielä silloin tullut valittua. Ja kyllä mä itse tykkäsin sitä kuvasta, että tuli niin kuin pohdiskelijatyyppi esille. En muista, onko tuon kuvan vai minkä kuvan kohdalla sanottu, että hieman haittaa se, että katso vähän sivuun, mutta se taas johtuu silmien karsastuksesta, eikä tarkoituksellisuudesta. Se oli se toinen kuva. Joo. Susanna analysoinut siinä vähän väärin. Niin. Itse asiassa tämä on myös yksi juttu, mikä mä toivon, että tästä kirjasta selviää, että ei ole yhtä oikeaa tulkintatapaa, että jokainen lukee sitä kuvaa omalla tavallaan. Ja sen takia se olikin niin hieno silloin, kun tästä just samoja ajatuksia oli, niin kuin, että tuommoinen vähän mietiskelevä, viipyilevä, niin jotenkin yhdistän luonteen piirteisiisi. Mulla oli aikaisemmissa lähinnä kunnallisvaaleissa oli ollut hyvin samantyyppisiä kuvia jo 76 vaaleista alkaa. Että kyllä se niin kuin sitä nuoruuden pohdiskeluvaihetta kuvaa tässä suhteessa hyvin. Ja väittäisin, että tämän kuvan niin perusasetelma se ei ole ollut valokuva, jota en muista kuka on, vaan kyllä se on ollut pitkälti oma itseäni, että minkä tyyppisiä olen halunnut. Ei mainostoimistoa eikä muuta. Miten kuuluu muuten puhe sinne? Haluatko mikrofonin? Näin mä kuulun. Hyvä. Miten näette sitten vaalikupien tarpeen? Susanna oli sitä mieltä, että ehdottomasti, minkälainen merkitys niillä on? Kyllä, niillä muistan nuoruudessa yhtä vaaliopasta luin ja siinä sanottu, että valokuva on tärkeä, sitä varten pitää harjoitella. Kyllä se henkilökuva herättää sen katsojan mielenkiintoa. Ennen muutahan näitä, tämä mun kuvat mitä on, niin ajatellut tietysti lehtimainoksia ajatella, että kuva herättää sen kiinnostuksen ja siinä mielessä on hyvin tärkeä, mutta omalla kohdallani kuitenkin suurin osa näistä kuvista, joita olen ollut kai 23 tai 24 kertaa vaaleissa ehdokkaana, niin suurin osa kuvista on tietyllä tapaa sattumaa otoksia. Että sellaiset kuvat, joissa on etukäteen joku katsonut, mikä kravatti on siinä aamuna päällä tai muuta, niin ne ei ole yksikään niistä, joita tähän kirjaan on osunut. Kaikki on tietyllä tapaa vähän sattumanvaraisia. Pääsittekö muuten itse vaikuttamaan näihin kuviin, mitä tähän on valittu? Tai kommentoimaan? Kyllähän siis näistä löytyy mun kommentit, huomasin että on ikään kuin omaa tulkintaa siitä kuvattu tilanteesta ja mitä itse on ajatellut sillä tavoitellaan. Sitten on nämä tiedemiehen arvio siitä, että mitä se aidosti se kuva antaa katsojalle. No tuliko siellä eroavaisuuksia teillä mielipiteissä? Itse hyvin samaa. Kyllä joo. Sama oli just semmoinen mietiskelevä, ajatteleva niin kuin henkilö, että kyllä.
Joo, osa näistä kuvista. Itse asiassa pidän eniten kuvasta, jota ei tullut sitten käyttöön vaaleissa, koska en niissä vaaleissa en sitten lähtenyt ehdokkaaksi. Se on täällä sivulla 80. Se oli, kuvat oli otettu jo valmiiksi, mutta sitten päädyin, että nyt lähdenkin politiikasta pois ja tuli sopiva työpaikka eteen ja jo valmiiksi otetut kuvat jäi käyttämättä. Ne ehti olla nettisivulla, mutta ei varsinaiseen kampanjaan asti. Niin se on se... Se on sitä hirsseinää vastaan. Joo, se on hieno kuva, joo. Kyllä. No miten nämä kuvat on sitten muuttunut vuosien aikana? Nyt kun jälkeenpäin katsoo sitä koko sarjaa, niin huomaa kyllä se, että kyllä ne on muuttuneet ikään kuin tämän uran myötä ja eri vaiheissa. Että ehkä niin kuin merkille pantavinta on se, että vuoden 2015 kuvassa, joka täällä on, missä on kadulla, se on sellainen valokuva, jonka toi Suomen valokuva Jari Laukkanen otti, kun oli menossa haastateltavaksi lehden toimitukseen ja hän tiesi odottaa mua, ja kävelin katua pitkin ja se oli ihan sattuma otos. Sitten totesin, että tämä vaalikuva tuli hoidettua tässä. Mutta siinä on, voi sanoa, olin palaamassa politiikkaan, piti näyttää vähän dynaamiselta ja tällaiselta. Ja sitten vuoden 19 vaalien kuva, joka on otettu tuossa suuren salin käytävältä, joka kyllä ehkä näistä omista kuvistani on niin kuin viestinnältä kaikkein selkein, niin siinä tavoiteltiin tietyllä tapaa sitä, että viime kädessä tuossa isossa salissa jokainen edustaja joutui itse ottamaan kantaa ja määrittämään mitä tahtoo. Että siellä tietyllä tapaa on yksin, vaikka se on kollektiivia. Ja on tyytyväinen, että tuossa kuvassa, joka tässä sivulla 179, niin ehkä siinä näkyy tällainen jo päälle 60-vuotiaan miehen rooli verrattuna noihin nuoruuden kuviin. Ja se oli tämä uusin kuva. Se oli tämä uusin kuva, joo. Mutta eikö se ollut aika hyvä sitten se seuraavan 4 vuoden kuluttua sitten se villapaitakuva siellä kiikkustuolissa? Joo, siinä oli puhetta jo valmiiksi, että kyllä se on kiikkustuolikuvan seuraava. Mutta nyt kun puhutaan kuvien vaikuttamisesta ja niistä mielikuvista, mitä luodaan, niin eikö siinä uudessa tai uusimmassa vaalikuvassa ole vähän jo semmoista enteellisyyttä? No se osuu tähän eduskunnan saliin kyllä aika hyvin se niin kuva jo, että sen tuo valokuvaaja Tiina Kivirasi osallistui itse se ideointiin, mutta kyllä sitten tämä toteutustapa ja ikään kuin liikkuvassa liikkeessä ja puhemiehen koroke tuolla takana, niin siinä on aika paljon sattumaa kyllä. Mitä Susanna on mieltä? No joo, kyllähän viesti on hyvin selkeä, että määrätietoisesti suoraan niin kuin kävelee katsojaan päin, että täällä minä olen valmiina niin kuin tarttumaan tehtäviin. Ja sitten se, että kuinka niin kuin tuosta kuvasta selviää, että ehdokkaas on hyvin kotonaan tuossa ympäristössä. Aika monessa näissä kuvissa otettiin huomioon se, että ne on myös postikortti käytössä. Ja niin pitää olla nimmarimahdollisuus. Ja siellä on yleensä aina kuvasta löytyy semmoinen luonnostaan vaalea tausta, jonka päälle pystyy sen nimikirjoituksen kirjoittamaan torille. No, mitä mieltä olette? Nyt oli puhe siitä visuaalisesta lukutaidosta ja sen tärkeydestä, niin pitäisikö se huomioida paremmin kansalaisille opetusta, koulutusta? Menikö politiikan puolelle? Joo, ei vaalikuvien osalla, että ihan niin kuin Susanna totesi, jokainen katsoja tulkitsee sitä kuvaa omalla tavallaan ja ehdokas ja kuvaaja varmaan pyrkii aina jotain ilmentämään sillä kuvalla, mutta se, että käykö se alkuunkaan yksin äänestäjän silmien kanssa, niin se on niin kuin toinen kysymys. Ei sitä pysty millään siihen valmentamaan tai kouluttamaan. Eikä oikeastaan ole tarvetta. Ei ole tarvettakaan, mutta siinä mielessä mainiota, että tämmöinen kirja on tehty, että se tietyllä tapaa kyllä avaa näkökulmaa siihen, että näillä kuvilla on ehkä enemmänkin yritetty viestiä, kuin on ehkä kuvattu hetkellä edes ajateltu. Kiitoksia. Ja jatketaan keskustelua kansanedustaja Päivi Räsäsen kanssa. Tervetuloa.
Ehdittekö jo tutustumaan kirjaan aikaisemmin? En, nyt sain. Nyt vasta pääsit. Joo, kyllä. Tässä on mielenkiinnolla selannut tätä. Miten nyt kun olette nähneet siellä niitä kuvia, mitä on kirjaa valittu ja varmasti tiesitte jo etukäteenne, niin ja jos miettii uraa taaksepäin ja kaikkia niitä kuvia, mitä on otettu, niin miten läheisiltä ne tuntuu? Onko se sama Päivi Räsänen kuvassa kuin kotona? No, kyllä mä koen, että on sama Päivi Räsänen. Totta kai tässä, varsinkin kun näihin myöhempiin kuviin mennään, niin onhan tässä vähän niin kuin enemmän työasua päällä, ettei ihan kotiverkkareissa olla, mutta varsinkin näissä alkupään kuvissa, ehkä se ensimmäisten tai toisten vaalien kuva, jolloin sitten tulin eduskuntaan valituksi, niin se oli ihan kotona kotiasussa otettu, eikä edes meikkiä naamalla, että hyvin semmoisessa arkisessa tilanteessa. Ja kirjassakin oli siitä kirjoitettu tosiaan, että teille on ollut siinä koti ja perhe on ollut tärkeä, se myös tuotu kuvissa esille. Joo, silloin kun, siis mä tulin 95 valituksi eduskuntaan. Olin kyllä kerran aikaisemmin 91 vaaleissa, mutta silloin mä olin niin kuin tämmöisenä täyteehdokkana, että mulla ei ollut edes tarkoitusta vielä siinä vaiheessa päästä eduskuntaan, ja silloin ei näihin kuviin sen kummemmin, se ei ollut niin varsinainen vaalikuva, että se oli joku muu meidän perheen joulukuva, mikä oli sitten laitettu, otettu vaan siihen vaalikuvaksi, mutta sitten 95 vaaleissa, niin silloin sitten pyrin ja olin neljän pienen lapsen äiti, ja jollain tavalla se perheympäristö oli semmoinen itselle tärkeä ja perhepolitiikan kysymykset tärkeä, että silloin sitten nämä lapset tuli mukaan niin semmoiseen pieneen televisiomainokseen kuin sitten tähän vaaliesitteeseen ja vaalikuvaan. Kyllä mut lääkärin takki päälläkin muuten kuvattiin yhteen kuvaan, mutta se ei ole tässä mukana. Mutta niin kuin jälkeenpäin olen ajatellut, että aika on muuttunut. Enää ei lapsia oteta samalla tavalla, että ollaan tultu varovammaksi, enkä itsekään enää ottaisi. Mutta siihen aikaan sitä ei ollenkaan osannut ajatella, että siinä olisi mitään ongelmaa. Hmm. Oliko se turvallisempi se tunnelma silloin? Varmasti oli. Että ei ikään kuin pelätty sitä lasten tuomista julkisuuteen, eikä mua kukaan siitä varoitellut silloin, että jälkikäteen on joskus ajatellut, että olisi pitänyt olla vähän varovaisempi tuoda lapsia julkisuuteen, mutta se oli aika lailla tapana silloin, että, ja tuntuu turvalliselta. Toisaalta kyllä sillä myös halusin viestiä, eli kyllähän se on myös tosi vahva viesti, että kun lapset on siinä kuvassa, niin halusin viestiä, että olen kiinni arjessa, tunnen ja tiedän lapsiperheiden asiat ja haluan olla myös lapsiperheiden asioita edistämässä. Että kyllä se oli ihan tietysti myös tietoinen viesti. No minkälainen koneisto teillä on ollut mukana miettimässä näitä kuvia ja brändiä, imagoa? No se koneisto. Joo, menisin tuolla. Niilo Räsänen. Mun koneistoni seisoo tuolla, puolisoni Niilo on nuoruudessaan harrastanut valokuvausta ja hän on käytännössä ollut sitten näitä kuvia suunnittelemassa ja ylipäänsäkin mun vaalipäällikkö ja mainokset, muun muassa tämmöiset ulkomainokset, mitä mulla on ollut, tämmöisiä isoja ulkomainoksia, niin hän on ne suunnitellut ja rakentanut silleen hyvin kotikutoisesti. Joo, se tuli oikeastaan ilmikin näissä haastatteluissa, kun Niilonkin kanssa puhuttiin, niin teillä on ollut kyllä hyvä kombo kaikin puolin, että teillä on toiminut tämä homma. Mutta juuri se, kuinka sitä luullaan, että on juuri se koneisto takana, niin... Joo, kyllä. Perheyritys. Perheyritys, joo. Joo. Minkälaisia viestejä nyt näihin uusimpiin kuviin on sitten mietitty?
Jos siellä on ollut aikaisemmin perhe vahvasti. Joo, no kyllä tuota, uusimmat kuvat on tietysti, niissä sitten on haluttu tuoda jo vähän sitä kokemusta, että olen kansanedustaja ja mitä on kansanedustajana tehnyt, että ne on, niistä on sitten jo perhettä tiputettu pois ja enemmän siirrytty tähän kansanedustajan rooliin. Että tämä viimeisin vaalikuva, joka täällä on, niin se on ihan otettu sitten täällä eduskunnan käytävilläkin. Mutta senkin on ottanut mun eduskunta-avustaja. Ja itse asiassa siinä oli vielä sellainen tilanne, että mä olin jossain aamu TV-lähetyksessä, ja mut siellä meikattiin. Ja mä ajattelin, että no nyt on hyvä meikki kasvoilla. Ja sitten mä kysyin tältä meidän eduskunta-avustajalta Jukka Salmelta, että olisiko sulla aikaa hetki valokuvata, että nyt mulla olisi meikit. Niin, ne otettiin niin kuin siinä yhteydessä ja sitten käytin niitä myös vaalikuvana ihan hänen luvallaan, kun ne onnistui mun mielestä hyvin. Minkälaisen henkilön toivotte, että kuva välittää? No, mä oon näissä vaalikuvissa, kun olen niin kuin katsonut kameraan, niin mä oon aina niin kuin yrittänyt ajatella sitä ihmistä, joka katsoo sitten minua. Sitten kun kuva on valmis ja jollakin lailla tietysti aika lailla nämä on hymykuvia, eli haluan esiintyä ystävällisenä ja kuuntelevana, ymmärtävänä, ihmisen niin kuin elämää ymmärtävänä. Ja tietysti semmoisena niin kuin poliitikkona, johon voisi luottaa. Mutta joo, tietenkin ihan omana itsenäni sellaisena kuin olen. Niin, ja mun mielestä se niin kuin noista nyt on välittänytkin, että niin kuin näissä analyysissäkin, mitä nyt sitten on laittanut, että juuri se semmoinen läsnä oleminen. Niin. Joo. Koetteko, että nyt tänä aikana, kun some on vahvasti muuttanut ja lisännyt sen kuvan merkitystä, niin näkyykö se vaalikuvissa miten? No, somehan on lisännyt sitä, että on aika paljon näitä selfieitä ja itsekin Instagramin olen ottanut käyttöön ja sinne tulee niitä laiteltua, että on semmoista niin kuin aika tilannekuvaa ja ei niin, voi sanoa, niin kuin taiteelliselta tasoltaan tai niin kuin, että ne on tämmöisiä tota itse räpsästyjä kuvia. En mä tiedä, onko se niin kuin varsinaisesti vaalikuviin vaikuttanut, että kun vaalikuvat on kuitenkin yleensä sitten niin kuin tämmöisiä ammattilaisten ottamia. Mun täytyy sanoa, että mulla on kyllä itselleni aika semmoisia siis mulla ei ole ollut koskaan mitään mainostoimistoa ja nämä valokuvaajatkin on ollut sitten ehkä yksi on ollut niin kuin ammattilainen, hänkin oli ystävä. Mutta niin kuin yhden kerran on ollut semmoinen tilanne, että meidän puoluesihteeri halusi stylata minut, että hän oikein kävi vaatekaupasta valitsemassa vaatteita, että hänellä oli sellainen ajatus, että hiukan muutetaan imagoa. se on hyvä. Ja tuota, se oli ihan hänen ideansa ja tuota, se oli silloin, kun mä olin puoluejohtaja ja tuota, hän halusi sellaiset kantrihenkiset vaatteet, että ei niin kuin jakkupukutyyliä. Mulla on sitten yksi kuva tässä, että mä sitten kiltisti tottelin tätä puoluesihteeriä ja olin hänen stylottavana. Ei se niin kuin hänkään niin kuin ammattilainen siinä on, mutta pienessä puoluetoimistossa, jossa on vain muutama henkilö työssä, niin puoluesihteeri tekee kaikenlaista, myös stylaa ja ostaa vaatteita puoluejohtajalle. Miten iso vaikutus sillä sitten oli heti, jos tulee tämmöinen iso muutos, niin tuliko palautetta äänestäjiltä?
ihan myönteistä palautetta ja kyllähän tämä ei tämä niin kuin mitenkään kauhean vieralta tuntunut. Niin, että niin. Tuolla se näkyykin tuo kuva, että mä oon kyllä näitä vaatteita sitten käyttänyt myöhemmin. Tunnistettava on kyllä. Mutta, niin. mutta ihan hauska yksityiskohta. Se on ainoa kerta, kun mua on joku muu stylannut. Hyvä. Kiitoksia. Joo, kiitos paljon. Ja seuraavaksi ex-kansanedustaja Hannele Luukkainen, olkaa hyvä. Mitäs mieltä olet kirjasta? Aivan loistava juttu ja hämmästelen sitä, että tällaista kuningasideaa ei ole koskaan aikaisemmin kukaan tajunnut eikä toteuttanut. Et todellakin niin kuin upea juttu, että se on nyt tehty. Ja tässä on sinustakin mukana 30 vuoden takaa kuvia. Miltä se tuntui katsoa niin vanhoja kuvia? No kyllä se tuntuu tavallaan hirveän ihanalta, että koska sitä oli niin aidosti ja tosissaan mukana. Ja se henkii varmaan myös niistä kuvista, että on lähtenyt, on pannut niin kuin itsensä likoon, on tavallaan pannut sileeksi oman ammattinsa tai niin kuin urakehityksensä sillä, että on lähtenyt politiikkaan mukaan. Koska sitten ei ole enää paluuta niin kuin, oikeasti vakavasti otettavaksi ekonomistiksi ja taloustutkijaksi jonnekin sieltä, kun on politiikassa pyörinyt. Että kyllä se into näkyy varmasti niissä kuvissa. No, oliko sulla heti mielessä jo tietty kuva, brändi itsestäsi, minkälaisena haluat tulla politiikkaan mukaan? No, mun missiohan oli eläimet. Et mä lähdin ajamaan eläinten oikeuksia. Ja mä oon varmasti Suomessa ensimmäinen ihminen, joka on nostanut kissan pöydälle tässä suhteessa. Eli kuvissa on eläin. Kaikki politiikan ne teemat siinä koko kampanjassa, koko esitteessä, kaikki koski eläimiä silloin ekoissa vaaleissa. Sitten myöhemmin tietenkin, kun kaikki on sanonut, että miksi et sä korosta sitä, mitä sä oikeasti osaat, että sä oot valtiotieteellisenä ja kansantaloustieteilijä, että tuo nyt sitäkin esille. No sitten ne on niissä myöhemmissä mukana, mutta alussa oli aivan pelkällä intohimolla tämä eläinten oikeudet eläinsuojelu, koska mä olin ollut aika pitkän aikaa mukana kansalaisjärjestöjen johdossa, eläinsuojeluyhdistysten johdossa ja yrittänyt sitä kautta ajaa, niin kun käynyt monta kertaa eduskunnassa, että nyt pitäisi muuttaa nämä ja nuo epäkohdat ja eläinsuojelulakia pitäisi muuttaa, uudistaa. Ja aina kun täällä kävi, niin kaikista puolueista oli tuolla lähetystön vastaanottotilassa niin kuin edustajia, että kaikki sanoi niin, no minä vien tämän viestin ryhmään. Ja kun mä olin eduskunnasta lähtenyt, sillä asialla ei koskaan tapahtunut mitään. Mä tajusin, että jos haluaa jotain uudistuksia ja muutoksia saada aikaan, niin pitää lähteä itse mukaan. Ja tämä oli se niin kuin radikaali ratkaisu, miksi mä valitsin sitten tämän suunnan. Ja miten se viesti on muuttunut nyt vuosien aikana? Tai siis mun omissa kuvissa niin. Tai kampanjassa. No juuri sit sitä, että sinne on tullut enemmän myös sitä siviiliosaamista ja siviiliammattitaitoa ja pitkää poliittista kokemusta, kun mä olen 28 vuotta stadin valtuustotyössä mukana. Mutta siis kansanedustajanhän mä olen kertakäyttökansanedustaja, eli ollut vain yhden kauden. Matin kanssa tultiin tänne yhtä aikaa vuonna 1991. Jos mä olisin tai tietäisin, miten kuvilla vaikutetaan politiikkaan ja valintaan, niin mä en ehkä olisi pudonnut tai olisin tullut joskus takaisin. Mutta onhan nämä ollut aika ihanit nämä kissajutut. Sehän olikin se, että kun katsoin kuviasi, niin ajattelin, että ahaa, täällä on nyt tämmöinen oikein aito kissaihminen, että on se kuva, kissa on siinä kuvassa ollut hyvin vahvasti. Mukaan. Niin kyllä, mä aina ajattelinkin, että se kissahan oli se, joka keräsi ne äänet, enkä minä. Puhuin sen kautta. Ja sitten siinä vaiheessa, kun mulla ei enää ollut kissaa mukana, kun just nää, niin kun, silloin kun mä tein kampanjat itse ja mä olin tää itse niin oma vaalipäällikkö, niin mä en koskaan ymmärtänyt, mitä vaalipäällikön rooli on tai mitä se tekee. Mutta sitten kun mulla oli oikeasti vaalipäällikkö, niin sitten sanottiin, että et sä nyt voi ottaa kissaa mukaan, että kun sun täytyy nyt olla tää osaava taloustutkija. No sitähän ne äänet romahti. Ei ollut enää sitä äänikeräjää siinä kuvassa mukana. Oliko se äänestäjille sitten vähän vieras? Ei mua varmaan tunnistettu. Mahdollisesti. Mutta totta kai sehän on ihan tervettä, että politiikassa käy virta, että osa vaihtuu ja osa tulee uutta ja näin. Miten, Susanna, mihin kiinnitit kuvissa huomiota? No juuri se kissa-asia oli tietysti ensimmäinen. Ja sitten niissä kuvissa just se, että se määrätynlainen kotikutoisuus, ja nyt se ei missään tapauksessa ole negatiivinen asia, vaan se semmoinen, se on hyvällä tavalla, niin kyllä se kiinnitti niin kuin huomiota.
Et samoin niin kuin tietysti Päivin kuvissa ja yhtä lailla Matti Vanhaisen kuvissa, että näin, että se on siinä alkukuvissa jotenkin se semmoinen, että se ihminen on läsnä. Niin kun, että sitten varmaan ehkä siihen, kun tulee sitä semmoista koneistoa enemmän, juuri sitä koneistoa enemmän ja tota, ehkä sitä kokemusta ja kaikkea muuta, niin sitä ehkä sitten vähän suojaakin itseään jollain niin kuin tavalla, että ehkä niitä elementtejä tarvitsee siihen sitten mukaan enemmän, mutta kyllähän ne on aika ihania ne semmoiset välähdykset sitten, kun näkee silmissä tai jossain, että ai jaa, tämmöinen niin kuin ihminen. Ja ne oli ne kyllä, ja olihan se aika hurja tämä sinun juttu siitä, kun olit sen häkin kanssa siellä, että onnistuiko sinä vaimosi tällaisia, niin aikamoista kannanottoa niin kuin kaiken puolin ollut ja rohkeutta. Joo, kyllä se oli niin kuin välillä, kun sen kanssa tuolla kadulla kulkija sen häki jonnekin laittaa itsemäni sinne sisälle, niin sitten kun tuli joku semmoinen vähän vaarallisempi tyyppi tai semmoinen joku hieman maistajasalua joukko siihen viereen, niin kyllä se joskus saa niin kuin pelätä, että jos joku kaataa sen mun häkin ja siellähän mä oon, ja tai sitten jos joku heittää tulitikun sinne mun häkkiin, kun mulla on tekoturkki päällä, niin tota, mitä tapahtuu? Että totta kai hurja. Siinä on niinku tällaisia turvallisuuskysymyksiä, joo. Mutta Suomi on kuitenkin lopulta niin turvallinen maa, että ja kun, aina kun on se asia, mitä on ajamassa, niin sitä panee itsensä likoon mihin vaan. Ja tämä on mun mielestä ydinjuttu, että nyt kun tässä lopettelemme, jota ilman muuta on just se, että silloin kun sen asiansa takana on, niin kyllähän se sieltä välittyy. Mutta ensin täytyy olla se idea, ideologia, minkä puolesta on niinku puhumassa, että eihän sillä pelkällä kuvalla tehdä yhtään mitään, jos se on niin kuin tyhjä. Eli täytyy olla tietysti se vakaa sanoma ja ajatus itsellään, että mitä haluaa viestiä. Olipa sitten kuva mikä tahansa. Että. No se häkkikuva on just sitä, koska mä vastustin ja vastustan edelleen niin voimakkaasti turkistarhausta. Ja se häkki oli mitoitettu niin kuin, että ihmisen verrattuna kettuun, mitä ketun koko on. Eli ketulla on 0,84 ja mulla oli sitten niin kuin vähän enemmän. Eli siinä se nyt on, jossa mä oon siinä häkissä. Mutta yllättävä tämä kysymys, niin aika moni mies tuli sanomaan, että kyllä panisin. Aika tyrmistyttävää. Että on siinä politiikassa sitten kampanjassa hauskojakin hetkiä. Susanna, miten yleistä on ottaa kuvaan perhettä mukaan tai lemmikkieläin? No, tämä eduskunnan kirjaston vaalimainoskokoelmassa, niin kyllähän siellä nyt niin kuin näitä eläimiä ja tämmöistä niin kuin on mukana, mutta silti mä kokisin, että nyt kun on sen koko, nyt mä puhun tietysti tämän kokoelman kirjaston vaalimainoskokoelman pohjalta, niin kyllä se silti, se on ihan, vaikka olisi minkälainen rekku siinä vieressä tai näin, niin että jos ei sitä sanomaa ole oikeasti, niin kyllä se on niin kuin vähän semmoista täytettä sitten, että kyllä se, niin kuin se ihminen siellä kuitenkin on, mutta yleistähän se on. Mutta nyt täytyy sanoa kyllä, että onhan nyt niin kuin lapset ja tämmöiset niin vähän erilaisissa roolissa, niin kuin Päivi Räsänen sitä mainitsikin, että ei samanlaista enää ole kyllä. Ja kuvan ja tekstin pitää kuitenkin, tai sen sanoman kohdata. Kyllä, ilman muuta joo, että kyllä silloin. Mutta silti mä oon niin kuin sitä mieltä, että se pelkkä kuvakin puhuttelee. Että teksti on aina tulee siihen rinnalle kyllä, mutta jos on hyvä kuva ja siinä on niin kuin se olennainen, niin siinä on kaikki. Kiitos Hanne Lennäpäinen. Kiitos, oli ilo olla mukana. Kiitos. Susanna, vielä lopuksi, nyt kun sä oot perehtynyt vaalikuviin ja siellä tulee paljon asiaa poliitikon urasta muutenkin, niin minkälaisia vinkkejä antaisit ihmiselle, joka miettii oman brändinsä rakentamista politiikassa? No siinäpä nyt tullaankin just siihen, että semmoinen niin kuin rakennettu brändi, niin se kuulostaa jo sananakin aika hurjalta, että kyllä se täytyy niin kuin se sanomat löytyä sieltä itsestään, se vahva tarve niin kuin muuttaa asioita ja näin, niin se ehkä tulee siitä semmoisesta niin kuin asiantuntijuudesta, vaikka olisi kuinka aloitteleva, mutta silti jos on semmoinen palo, että nyt haluan muuttaa maailman tyyppisesti, niin kyllä se sieltä niin kuin tulee. Mutta ehkä se nyt on varmaan se, että tämmöisen visuaalisen kulttuurin aikana, että mahdollisimman niin kuin semmoinen simppeli niin kuin paketti itsestään. Ja sitten se, että on aito koko ajan, että on se aika raskas taakka, kun ajattelee, että ties missä tilanteessa meidänkin nämä kansanedustajat ovat olleet, niin että aina pitäisi muistaa, että nyt mulla oli semmoinen rooli, että kyllä se täytyy olla niin kuin sitä omaa itseään koko ajan. Niin. Eli
näille uusille, joita toivottavasti koko ajan meillä on vaaleja, niin ehdokkaita tulee, niin ehkä vaan se, että ei mitään muuta kuin rohkeasti vaan omana itsenään kuvioihin mukaan ja siitä vaan. Ja kuuntelee vanhoja kollegoja ja siis tämmöisiä, jotka ovat pitkään alalla olleet, niin kyllähän niin kuin tässä kirjassakin niin on just se aika hienoa, että tuli näitä vinkkejä, että miten niin kuin toimia. Kiitos Susanna. Kiitoksia. Ja kiitos kaikille haastatelluille. Kiitoksia.